Hey. Sirkka, kahvi on valmista. Päivää rouva. Olisiko tällä hetki aikaa? Tässä olisi tässä on kippu sukka siihen. Hanna villapaita. Tämä olisi aika teidän näköinen. Tämä on niin. Se on käsityötä. No, kiitos, ei kiitos tällä kertaa. Sirkka, kahvi on valmista. Sirkka, kahvi on valmis. Ai, se oletkin siinä. Oletko Sirkkaa nähnyt? Sirkka on kuollut. Sirkka ei tule.